Ei, kuulu, kuuluu. Tervetuloa Yhteiskuntapolitiikka-lehden ensimmäiseen YP:n tiedekahvilaan, jonka ideana on keskustella uuden lehden jostakin aiheesta rennosti ja alan asiantuntijoiden kesken. Nyt ollaan täällä THL:n kampuksella Tilkanmäellä Helsingissä. Seuraavalla kertaa voidaan olla ehkä jossain muualla, mutta katsotaan sitten mitä jatkossa. Meillä on tänään aiheena tutkia julkisuudessa, minkälaisia erilaisia tapoja tutkijoilla on suhtautua julkisuuteen, olla julkisuudessa, minkälaisia niin kuin, motivaatioita on siihen, että esiinnytään tai ei esiinnytä julkisuudessa jollain tavalla. Meillä on täällä keskustelemassa tämän artikkelin tekijä. Artikkelin aihe on siis, vaikka otsikko on, tiedeviestintä ja asiantuntijuus, tutkijoiden muuttuva suhde julkisuuteen. Viestinnän professori Esa Väliveronen Helsingin yliopistosta. Sitten meillä on täällä tiedetoimittaja Tiina Raevaara, joka myöskin tunnetaan kirjailijana ja jolla on itsellä tutkijataustaa. Sä oot perinnöllisyystieteestä väitellyt aikanaan. Sitten on alkoholitutkija, erikoistutkija Pia Mäkelä täältä THL:stä. Ja erikoistutkija, samoin ravitsemustutkija Marja-Leena Ovaskainen. Tervetuloa. Kiitos. Jos mä ensin pyydän Esaa ihan lyhyesti kertomaan, että mitä tutkimuksessa löytyy, mitä pääpointsia siellä haluaisit nostaa esiin tähän aiheeseen liittyen. Joo, tämä tutkimuksen idea tuli siitä, että mua pyydettiin Suomen Akatemiasta tutkimusongelman tai tutkimusohjelman viestinnän arviointiin, ja siinä samassa yhteydessä sitten päätettiin, että kerätään aineistoa tutkimusta varten myös. Ja kyseltiin tutkijoilta, että mitä tutkijat itse ajattelee siitä, että kun tämän tutkimusohjelman tavoitteena oli kuitenkin viestiä laajemmin siitä tutkimuksesta, että sillä olisi niin kuin vaikuttavuutta, ja se oli yksi kriteeri, että tutkimuksella pitää olla myös viestintää. Selkeästi erottu, voisi sanoa, kolme erilaista porukkaa, että yhdet oli sitä mieltä, että 4 vuotta on liian lyhyt aika tutkia, puhumattakaan siitä, että ehtisi siitä viestimään jotain, että se menee kokonaan tutkimiseen. Sitten yhdet oli sitä mieltä, että satunnaisesti, jos tutkijoita avustetaan, ja siellä akatemia avustaa aika paljon tutkijoita osallistumaan viestintään, niin voidaan antaa haastatteluja ja kirjoittaa ehkä vieraskynä ja tällaisia. Ja sitten kolmassa oli sisäistänyt tämän tutkimusohjelman tavoitteet aika lailla hyvin, että ne oli hyvinkin aktiivisia, antoivat haastattelua ja kirjoittivat itse. Sosiaalista mediaa käytettiin aika vähän tämä tutkimusohjelma ajattu siihen 2006-2010, että siinä vaiheessa se ei ollut vielä lyönyt oikein läpi. Mutta sitten tietysti tutkijoilla on erilaisia motiiveja osallistua keskusteluun, ja se vaikuttaa tietysti, millaista tutkimusaihetta ihmisillä on, että jos se niin kuin on hyvin tämmöinen syömiseen liittyvä alkoholin käyttö ja tällaiseen, niin se kiinnostaa aika monia, mutta että jos on hyvin teoreettinen tutkimusaihe, niin se ei tietenkään niin kuin herätä laajempaa mielenkiintoa. Silloin tutkijat ehkä itse jo ajattelee, että ei tämä kiinnosta ketään, ja mä keskityn pelkästään tutkimiseen. Mutta sen lisäksi niin kuin näytti siltä, että siellä oli niin kuin erilaisia ajatuksia siitä, että mitä tämä tiedeviestintä on. Osa ajatteli aika niin kuin silleen, perinteisesti, että tutkimus tehdään 4 vuotta ja sitten julkaistaan se vertaisarviossa journaalissa, ja ehkä sen jälkeen voidaan antaa haastattelu, jos joku pyytää, ja sillä välillä ollaan hiljaa. Ja tämä on aika semmoinen niin kuin ehkä rajoittava näkemys, että toisaalta sit osa tutkijoista oli sitä mieltä, että he ovat niin kuin tämän alueen asiantuntijoita, he voivat niin kuin osallistua pyydettäessä tai pyytämättäkin keskusteluun, koska me tiedetään, että terveys- ja ravitsemusaiheesta on aika paljon yleistä mielenkiintoa, se kiinnostaa hyvin paljon mediaa, niin osa tutkijoista halusi osallistua aktiivisesti. Ja tämä näkyy myös siinä, että oikeastaan siellä aika lailla samat naamat esiintyy siellä julkisuudessa, että se on aika harva joukko asiantuntijoita, jotka osallistuu sen keskusteluun. Okei, sitten mennään vaikka rivissä ensin sinne seuraavaan ja Tiina Raevaaraan, joka on kirjoittanut samasta aiheesta ainakin osin tuoreeseen Lääkärilehteen kolumnin. Ja sä tässä harmittelet, että minkä takia
tutkija ei rohkeammin astu julkisuuteen ja pohdit siihen muutamaa mahdollista syytä, niin haluatko sanoa tästä jotain? Muistelen tämän kolumnin syntyhetkiä. Se liittyy semmoiseen ihan oikeaan keskusteluun. Silloin oli pinnalla tämä MV-lehti, joka ei sinänsä liity ravitsemustutkimukseen tai tieteeseen. Mutta oli joitain tutkijaystäviäni pyydetty kommentoimaan tätä MV-lehteä julkisuudessa. Ja tämä MV-lehtihän toimi niin, että jos joku niitä kritisoi julkisuudessa, niin sieltä tuli heti törkyartikkeleita sitten kyseisistä asiantuntijoista tai toimijoista suoraan sinne lehteen. Ja jotenkin sitten näillä tutkijaystävillä oli hyvin vahvasti tämmöinen, että en kommentoi tätä julkisuudessa, koska en halua joutua tämmöisen törkykampanjan uhriksi. Ja se oli tavallaan hirvittävän inhimillistä, hirveän ymmärrettävää ja luultavasti olisin itse tehnyt täysin samoin. Mutta mietin sitä, että missä vaiheessa semmoinen vihapuheen pelko muuttuu lopulta itsesensuuriksi, ettei tavallaan uskalleta sanoa, eikä uskalleta puhua, eikä uskalleta puhua tieteestä tai tutkimuksesta, koska pelätään sitä kauheata saasta hirmumyrskyä, mikä sieltä iskee. Nämä on hirveän vaikeita. Varmasti niitä on muitakin pelkoja, ihan semmoisia pieniä epämukavuuksia, jollenkaan näin suuria pelkoja, mitä tähän MV-lehteen liittyi. Ihan ehkä on epätietoutta median toimintatavoista. Pelätään, että kun vähänkin naama näkyy lehdessä, niin sitten toimittajat rupeaa jo kiinnostumaan ihmissuhteista tai vaatekaapista tai tämän tyyppisestä. Pelätään ehkä omaa uskottavuutta tai uskottavuuden menetystä tiedeyhteisössä. Ja tämähän näkyy tässä Esankin tutkimuksessa, että tosiaan ihan oikeasti tutkijat saattaa ajatella, että paljon julkisuudessa näkynyt tutkija jollain tapaa menettää sitä tieteellistä uskottavuuttaan. Tämä näkyy mun mielestä myös Mariko Niemen ja Ville Seppä, se nyt muista varmaan Pitkäsen tutkimuksessa asiantuntijuusmediassa, joka tässä vuoden vaihteessa suunnilleen julkistettiin. Ja se on tavallaan harmi. Sitä pelätään, sitä tieteellisen uskottavuuden menetystä, ja sitä ehkä myös oikeasti tapahtuu, mutta mikä mekanismi siinä on taustalla, niin sitä mä en ihan täysin ymmärrä. Mun nähdäkseni moni tieteen ala on aika vähillä kasvoilla julkisuudessa, ja tulee pikemminkin sen olo, että nämä, jotka on julkisuudessa, niin sitten tavallaan uhrautuu kaikkien muidenkin puolesta. Että tämä on semmoinen, mihin kaipaisin jotenkin tiedeyhteisön sisällä uudenlaista ajattelua. Ja niin kuin Esa tuossa sanoi omassa puheenvuorossaan, niin tieteen alathan tutkimuskohteet vaihtelevat aika paljon sen suhteen, että kuinka jännitteinen tai haasteellinen se asema on suhteessa julkisuuteen. Meillä nyt puoli sattumalta on tässä tutkijaedustajat aiheista, jotka on jossain määrin jännitteisiä. Ei ehkä ihan pahimpia. Mä olin tuolla Amerikan tiedeviikoilla helmikuussa ja siellä puhuttiin näistä samoista asioista ja nostettiin erityisesti esiin ilmastotutkimus ja sen niin kuin kieltäminen, ilmastonmuutoksen kieltäminen. Ja kun Amerikassa oltiin, niin puhuttiin myöskin aika paljon evoluutiosta, sen tutkimisesta. Siellä on vahva syvä etelä, joka vastustaa moisen opin viemistä edes peruskouluihin ja näin poispäin. Mutta alkoholi ja ravitsemus on nyt täällä tutkija kasvoilla läsnä, ja mulla on sekä oma kuva että kollegoiden arviot teistä kahdesta, Pia Mäkelä ja Marjaana Ovaskainen, että te olette kauhean hyviä ja maltillisia tässä julkisissa esiintymisissänne ja teette sitä kuitenkin aika paljon. Voitteko kommentoida edellisiä tai omia kokemuksia julkisuudesta? Ehkä ainakin voisin sanoa, että toimittajakunta Suomessa on ollut erittäin asiallista tätä alkoholiaihetta kohtaan. Että sehän on tosiaan, niin kuin alkoholipolitiikka herättää hyvin paljon tunteita. Toimittajat on olleet mun kokemuksin mukaan valtaosin erittäin asiallisia. Että vaikka sitten siellä jutuissaan tuokin erilaisia asioita puolesta ja vastaan esiin, niin en ole semmoista niinku törkykampanjointia toimittajien taholta ikinä, siihen en ole törmännyt. Mun oma strategiani tämän some
puolen osalta on se, että mä vaan en ikinä lue, mitä siellä kommentoidaan näistä, koska sen kerran kun on sen erehtynyt tekemään, niin ei siitä mitään mieltä ylentävää kyllä seuraa. Mutta siitä, että miten meille suhtaudutaan siihen, että onko tämä meidän tehtävä ja rooli, niin ainakin niin kuin THL:ssä on hyvin pitkät perinteet siihen, että se on iskostettu kyllä täällä varmasti joka tutkijan päähän, että se todella kuuluu tähän työhön ja on hirveän tärkeä osa sitä, että ei siitä ehkä mitään, ei virallista pistelaskusysteemiä, että näin paljon julkaisusta ja näin paljon esilläolosta, mutta se on kyllä niin kuin jokaiseen tutkijaan iskostettu, että se kuuluu rooliin. Mutta ei niin, että se välttämättä olisi jokaisella samalla painolla. Että niin kuin mä näen, että niin kuin yksiköissä on työnjakoa, että tosiaan toisille luontuu jonkunlainen vaikuttaminen paremmin kuin toisille. Että jotkut on enemmän julkisuudessa ja toiset on enemmän tekemässä kuntatyötä ja muuten. Niin se on ihan hyvä kyllä tämmöisessä samaa ehkä käsitellessä yksikössä tehdä tämmöistä työnjakoa. Joo, mä sanoisin kanssa, että toimittajat on ollut erinomaisen hyviä ja asiallisia, ja tosiaan tätä kansalaispalautetta sitten tulee vähemmän mieltä ylentävästi. Mutta niin kun tutkijan kannalta pitää tavallaan nähdä se, että tutkijalla saa olla erilaisia jaksoja ja rooleja, eli joskus on pelkän tutkimuksen aika ja siihen saa sitten kyllä silloin keskittyä. Mutta sitten taas niin kun tosiaan tämä omien tutkimustulosten, alan kirjallisuuden ja alan perustietojen yhdistäminen, niin se on tavallaan semmoinen taito, joka sitten työvuosien myötä kertyy. Ja kyllä mä koen niin kuin aika arvokkaana, että sitäkin sitten käyttää. Eli kuuntelee niin kuin kansalaisten huolia ja lähtee niin kuin siitä näkökulmasta jakamaan sitä omia tutkimustuloksiaan ja peilaten niitä sitten tosiaan alan yleiseen tietämykseen. Joo, tässä Esa Väliverosen YP-artikkelissahan on 4 tämmöistä tutkijatyyppiä tai karikatyyriä, jotka varmaan ei sulje niin kuin toisiaan pois toimintatapana, ne voi vaihdellakin, mutta jos mä nyt tästä listaan näen, niin ensimmäisen näkemyksen mukaan tiedeviestinnän kohteena tutkijoilla on ensisijaisesti toiset asiantuntijat. Puhutaan toisille asiantuntijoille, ei niinkään maallikolle tai suurelle yleisölle. Sitten toisena tutkijatyyppinä on tällainen, joka tähtää sen viestintänsä erityisesti virkamiehille, päättäjille, joka sopii alkoholi- ja ravitsemusasioihin ihan hyvin, ravitsemussuositusten laatimiseen, että viestitään sinne, että tämä on nyt viimeisin tieteellinen tieto ja sama pätee alkoholiin, jossa on riskirajoja ja tai miksikä niitä nykyään nimittäinkään ne on vähän muuttumassa, onko se turvaraja on kielletty termi ja sitten muut väitteet siihen päälle. Ja sitten suurin tai laajimman näkemyksen mukaan tiedeviestinnän kohteena on suuri yleisö, joka toimii sitten niin kuin uutismedia välitteisesti. Puhutaan toimittajille, niin kuin tekin tuossa kerroitte tekevänne, ja sitä kautta sitten tavoitellaan suuren yleisön huomiota. Ja vielä 4. suhtautumistapa oli ulkoistettu tiedeviestintä, jossa ajateltiin, että periaatteessa asiasta kertominen suurelle yleisölle on tarpeellista, mutta joku muu hoitaa sen, joku kaupallinen mediatoimisto tai kuka onkaan sitten siinä välissä. Miten jos te nyt ajattelette näiden 4 tyypin kautta itseään, niin onko teillä joku päällimmäinen rooli ja myöskin se, että miten te ajattelette itseään tämmöisinä ohjeistajina, että näin on hyvä eli terveellistä elää, niin mikä näiden suhde on ja missä määrin te pitäydytte siinä tutkijan neutraliteetissa? No ravitsemuksen puolelta niin tulee todella usein ihan semmoisia tarkkoja kysymyksiä, että onko se sinimailaisen itu nyt se paras ruoka, jolla pärjää, ja se heijastaa hyvin paljon sitä, että
kuluttajat haluaisivat löytää sellaisen yhden nyrkkisäännön, jonka avulla niitä hyviä valintoja voidaan tehdä. Ja se on ihan ymmärrettävää, koska päivittäin tehdään useita kymmeniä ruokavalintoja niiden jokaisen kohdalla ei voi pysähtyä harkitsemaan. Mutta tosiaankin niin mä koen jotenkin, että mun mielestä on arvokasta niin kun pyrkii jakamaan se tutkimuksesta kertyvä tieto kuluttajille niin kun arkielämän tilanteiden kannalta ja siten, että siinä on ne ravitsemuksen perusasiat kuitenkin mukana. Eli ei me rasvasta ja sokerista millään päästä eroon, että kyllä ne tietyllä tavalla on ruokavalion keskeisiä määrittäjiä. Ja sitten niin kun tavallaan se uusimman tiedon mukaan saaminen on se, mitä sekä media että kansalaiset tavallaan vaativat. Siinä voi olla joskus hurjasti vaikeuksia, että miten sitä kerkeää seurata ja onko oikeasti tullut jotain uutta tietoa. Alkoholipuolella meillä ehkä koetaan, että se kaikkein niin kuin eniten ytimessä oleva kohderyhmä, jolle on niin kuin viestittävä, on päätöksentekijät ja sit erilaiset ammattilaiset, jotka tekee töitä näiden alkoholikysymysten parissa. Et heillä, meidän tehtävä on välittää sinne sitä tietoa, mitä heillä pitää olla. Kansalaiset on ihan tärkeä ryhmä viestiä, mutta eivät ehkä ihan yhtä ytimessä juuri meidän yksikkömme työn kannalta esimerkiksi. Mutta siinä meillä ehkä on ollut perinteisesti semmoinen ajattelu tai käytäntö, että se menee aika usein media edellä, että mediasta tulee hirveästi yhteydenottoja ja haluavat haastatella siitä sun tästä asiasta. Ja se tietenkin kuvastaa myös sitä, että toimittajat on aika hyvin perillä sitä, mikä juuri minäkin hetkellä ihmisiä kiinnostaa. Ja he vievät sitten näitä keskusteluja suuremmalle yleisölle. No, teidän molempien aiheiden kanssa ei ole sitä ongelmaa, ettei kukaan olisi kiinnostunut. Sitten meillä on joukko tutkimusaiheita, jotka ei oikein, vaikka tutkija kuinka haluaisi, niin tahdo mennä mediassa läpi, jos edes yritetään. Mutta onko sulla vaikka Esa tai Tiinalla jotain hyviä neuvoja, nyrkkisääntöjä, että miten tämmöisen vähemmän kiinnostavan aiheen tutkija voisi toimia, jotta hän saa näitä vaikuttavuuspisteitä sitten, mitä nykyään yhteiskunnallista vuorovaikutusta yliopistollakin jaetaan. Joo, en mä tiedä kannattaako niitä pisteitä metsästää, mutta jos haluaa tavallaan niin osallistua keskusteluun ja vaikuttaa, niin silloin tietysti kannattaa miettiä. Ehkä se on sellainen, että täytyisi niin kuin pitää semmoista hissipuhetta, niin kuin, että pystyisi niin kuin ihan naapurilleen tai äidilleen kertomaan, että mitä tutkii ja löytää sieltä kenties jotain niin kuin vastakaikoa, jotain kysymystä, että mikä tämä juttu on ja voisiko sitä selittää vähän tarkemmin. Et kyllähän meillä on sitten toisaalta niin kuin tällaisia Kari Enqvistin, Esko Valtajan kaltaisia tyyppejä, joiden tutkimusaiheena ei suoraan ole ehkä kaikkein niin kuin kiinnostavia, mutta ne on pystynyt niin kuin kääntämään sen jutun aika mielenkiintoiseksi. Et kyllä se tietysti tutkijalta vaatii aika paljon enemmän se, että se aihe ei ole valmiiksi kiinnostava. Ja en mä tiedä, pitäisikö niin kuin kaikesta edes puhua, että voiko olettaa, että se kiinnostaa kaikkia ihmisiä, mutta että musta tutkijalla on kuitenkin oikeus, jos hän haluaa niin kuin osallistua keskustelua, tuoda sitä oman alansa tutkimusta esiin, niin se vaan vaatii sitten enemmän vaivannäköä. Joo, siis varmaan on sekä huonoja että hyviä tapoja pakottaa niitä omia tutkimuskohteitaan julkisuuteen, että kyllähän ihmisiä kiinnostaa just tämmöinen niin kuin tieteessäkin tapahtuu tämmöistä niin kuin henkilöitymistä, että tavallaan niin kuin henkilöiden kautta nostetaan aiheita ja just vaikka Kari Enqvist ja Esko Valtaoja, jotka on paljon julkisuudessa ja pääsee kommentoimaan monenlaisia asioita, mutta kuka oikeasti tietäisi niiden tutkimuksesta jotain, niin eihän se ole tavallaan mennyt tutkimus edellä. Eikä siinä ole mitään vikaa, mun mielestä se on ihan ok, tykkään kovasti molemmista herroista. Varmaan semmoinen joku monenlainen aktiivisuus auttaisi nostamaan omaa tutkimusta esiin. Ensinnäkin hyvä verkostoituminen, sitä, että verkostoituu
toimittajiin, toisiin tieteentekijöihin, ihmisiin, jotka järjestää vaikka tämmöisiä tiedekahviloita. Tavallaan tekee vaikka somessa semmoista ihan verkostoitumistyötä. On tavallaan sen ylipäätään aktiivinen jotenkin tieteen puolesta puhuja, että linkkaa hyville ihmisille hyviä tutkimuksia ja tavallaan siinä samalla sitten sitä omaa tutkimustaan nostaa aktiivisesti esiin puheenaiheita. Että jos tulee sen olo, että tästä asiasta ei puhuta, mutta tästä pitäisi puhua paljon, niin sitten vaan vinkkaa siitä niille toimittajille ja pitää esillä ja kirjoittaa itse sinne, minne itse pystyy kirjoittamaan, että pitää vaikka blogia tai tarjoaa vieraskynäartikkelia tai kirjoittaa edes mielipidepalstalle. Tavallaan tästä pientä ruohonjuuritason työtä, joka vaatii sinänsä aika paljon, mutta ehkä kuitenkin tutkijan ammattitaidolla on aika helposti tehtävissä. Et totta kai sitä voi yrittää kaikenlaisia kohukeinoja, että seksi ja uskonto kiinnostaa ja varsinkin niiden yhdistelmä, mutta kaikki tämmöiset tavat tuoda jotain omaa tutkimusta julkisuuteen niin voi kuitenkin sitten pidemmän päälle olla aika outoja ja kestämättömiä. Jos mä saan vielä jatkaa, että tässä molemmat tutkijat niin kuin toi esiin sitä, että teidän kokemuksenne on ollut positiivisia toimittajista ja mediasta. Ja kuitenkin semmoinen aika yleinen ennakkoluulo tutkijoilla on, että siellä asiat vääristyy ja siellä ei saa asioita sillä tavalla esiin kuin haluaa ja sitä ei voi hallita. Ja tässä on aika mielenkiintoinen ristiriita, että niin kun tehdään tutkimuksia ja kysytään tutkijoilta, että mitä mieltä he on tästä julkisuudessa, niin valtaosalla omat kokemukset on positiivisia, mutta sitten toisaalta tutkijat arvioivat aika kriittisesti niin tätä mediajulkisuutta, myös sitä keskustelun tasoa, vaikkapa ne, kun terveyteen ja ravintoon liittyvissä kysymyksissä. Ja mehän tiedetään, että siellä on kaiken näköistä keskustelua, mutta tärkeintä on tavallaan niin kun ajatella, että ei ehkä ennakolta niin kun ajattele sitä, että siellä niin kun kaikki tulee väärinymmärretyksi, koska niin kun, siellä on kuitenkin yksi mahdollisuus tavallaan tuoda sitä omaa tutkimusta esille. Ja voi sitten tutkija ajatella, että jos en minä suostu asiantuntijana kommentoimaan tätä aihetta, niin kenties siellä on joku tyhmempi kommentoimassa, että sikäli kannattaa miettiä, että kannattaako osallistua. Joo, tiedekahvilan ideaan kuuluu, että yleisökin saa osallistua, että voitte jo virittää argumenttejanne ja miettiä kommentteja. Otetaan mielellään niitä vastaan. Sieltä on yksi varattu. Ennen kuitenkin sitä mä haluaisin vielä kysyä tämmöistä niin kuin asetelmasta, jota on kuvattu englanninkielisellä termillä false balance. Ja Esa, sä oot suomentanut sen millä tapaa? Näennäiseksi tasapuolisuudeksi. Näennäinen tasapuolisuus, joka tarkoittaa siis sitä, että kun otetaan media-asetelmassa vaikka kaksi keskustelijaa sinne studioon ja otetaan kaksi näkökulmaa. Ja ne on ikään kuin näennäisesti tasapainossa, kun molempia edustaa yksi ihminen. Mutta sitten saattaa olla niin, että toisen taustalla on tämmöinen niin kuin valtava pitkä tieteellinen työ ja toisen taustalla on vaikka se yksilön kokemus tai mitä väheksymättä, mutta kuitenkin tämmöinen jostain muusta ja ehkä vähän ohuemmasta perinteestä tuleva näkemys. Niin onko teillä Pia ja Marilena tästä, minkälaisia kokemuksia teidän molempien aloilla on ikään kuin se vastavoimakin olemassa? Joo, itse olen huomannut, että tosiaan kun tässä tutkijan uran aikana niin kun on ihan hyvä ollut laajentaa sitä, niin kun, että aluksi suostui puhumaan vaan siitä omasta tutkimuksesta, että sain tämmöisen tuloksen ja en mä tiedä mistään muusta mitään muuta, niin laajentaa sitä semmoiseen niin yleisempään asiantuntijarooliin, mikä luontuu ihan hyvin. Mut nyt mä oon kyllä törmännyt siihen, että mihin mä en halua sitä enää laajentaa, että kun on laitettu nimenomaan niin kuin esimerkiksi televisiokeskusteluun alkoholiteollisuuden edustajan kanssa, niin se on niin väärä tasapaino, että kun mä olen tutkijaroolissa kuitenkin, niin mä olen sidottu faktoihin, mä olen sidottu epävarmuuteen. Mun täytyy sanoa, että me ei tiedetä tätä ihan tarkkaan, todennäköisesti käy näin. Mutta sitten on tämmöisiä epävarmuuksia. Toinen osapuoli voi täysin niinku perustaa omaan mielipiteeseen mun mielestä tai joku, että on haastateltu 5 ihmistä ja sen perusteella niinku väitetään, että tutkimus sanoo, me tiedämme, että asiat on näin. Niinku semmoiseen olen havainnut, että tämmöiseen keskusteluun en aio enää niinku altistaa itseäni. Että siinäkin toimittaja niinku mielellään näkee, että
että hän niin kuin saa semmoisen tasapainon, niin kuin mielestään tasapainon, että on tämä niin kuin kahden eri puolen edustaja, on se alkoholiteollisuus, ja sitten hän haluaa siihen niin kuin aktivistin tavallaan. Ja niin kuin tutkijalle ei se aktivistin rooli hirveän helposti luon. Ja sitä täytyy niin kuin varmaan jokaisen sitten itse miettiä, että mikä on se oma suhde niin kuin jokaisen tutkijan, että onko aktivisti, joka yrittää ajaa jotakin asiaa, ja kuinka pontevasti ja minkälaiseen keskusteluun sitä haluaa mennä sitten puolustamaan tai ajamaan. No, ravitsemuksen puolella oikeastaan lisäravinteet on tietysti semmoinen hyvin vastaava tilanne, eli tosiaan samassa artikkelissa voidaan haastatella asiallista ravitsemustutkijaa ja sitten ravintovalmisteiden tuottajia, että niiden ravintovalmisteiden tuottajalla on ihan omat intressinsä, jotka ilman muuta painaa hänen sanomisiaan, ja sitten taas ravitsemustutkija niin kuin tietää, että mikä se hyöty niistä ravintovalmisteiden käytöstä on. Mutta tosiaan niin kuin normaali kuluttajan näkökulma on mun mielestä se, joka ilman muuta tekee ymmärrettäväksi sen ravitsemusviestin, että siitä mä pidän kyllä aika tärkeänä. Joo, lyhyt kommentti tuohon. Mä ymmärrän tuon tutkijan tuskan, kun joutuu valmiiksi kirjoitettuun rooliin esittämään jotakin, mutta siinä on tietysti se riski, että jos niin kun tutkijat ei mene sit siihen keskusteluun, niin se keskustelu jää vähän yksipuoliseksi ja tietty ääni jää kuulumatta. Että se ei ehkä ole niin yksittäiselle tutkijalle, se on ehkä liikaa vaadittu, että pitäisi aina mennä, jos tunnistaa tuon tilanteen, mutta ehkä niin kuin tutkijayhteisössä kannattaa miettiä sitten, että miten suhtautua tällaisiin niin kuin tilanteisiin, kun niitä kuitenkin tulee aina vastaan, niin joudutaan keskustelemaan erilaisten intressiryhmien ja kokemusasiantuntijoiden ja muiden kanssa, että löytyisikö sieltä sitten joku kuitenkin, joka suostuu menemään sinne keskustelemaan, että se keskustelu olisi sitten vähän tasapainoisempaa. Mutta kyllähän täytyy tavallaan myös aktiivisesti toimittajien suuntaan viestiä tästä. Mä puhun tasapainoharhasta, mutta se taitaa olla vähän väärin suomennettu. Mutta siis onhan nämä aika älyttömiä välillä nämä asetelmat. Siis vaikka just tämmöinen, että rokotustutkijat vastaan homeopaatit. Eihän siinä niin kuin mitään valtakunnan järkeä semmoisessa asetelmassa. Ymmärrän tämän tavallaan vastavoiman tarpeen, mutta että eihän sitä vastavoimaa tarvitse tavallaan hakea ihan toisesta ääripäästä. Että kyllä mä luulen, että rokotetutkijoiden seasta löytyisi ihmisiä, jotka on vaikka eri mieltä siitä, että mitä rokotteita kannattaa ottaa kansalliseen rokoteohjelmaan, vai onko? Vai onko ne kaikki ne yksimielisiä, tai mitään säröä löydy? Että tavallaan siinä puhutaan ihan eri kielillä. Toiset puhuu tieteestä ja toiset puhuu sairastuneesta lapsesta. Näillä ihmisillä on ihan eri niin kuin mahdollisuus just tällä tavalla vedota tunteisiin. Tutkija ja tämmöinen niin kuin lääkärin ja tutkijan etiikalla toimiva ihminen, niin ei se voi nostaa esiin mitään yksilön kauheaa tarinaa. Vaikka semmoisiakin varmaan olisi, että voisi puhua vaikka koskettavia tarinoista kaikista niistä lapsista, jotka ei sairastuneet, kun saivat rokotukset. Mutta sitten sieltä vastapuolelta tuleekin semmoinen niin kuin itkettävä tarina lapsesta, joka sairastui saatuaan rokotteen. Ja tavallaan siinä on kaikki, se kielenkäyttö on erilaista, ne keinot, millä voi vedota yleisöön, on täysin toisenlaisia. Ja just keskustelu ei etene mihinkään. Mä oon itse ollut pari kertaa tällaisessa keskustelussa ja tavallaan se on aina ollut opettavaista. Joka kerta on tavallaan itse päässyt vähän eteenpäin ja ymmärtänyt sitä tapaa, millä se toinen argumentoi. Mutta kyllä toimittajissa on tässä vähän vikaa, ja vaikka tutkijat voi keskenään just puhua siitä, että lähteekö mukaan ja kuka lähtee mukaan, niin kannattaako lähteä mukaan, niin kyllä sitä viestiä pitää myös toimittajien ja journalismin puolelle viedä, että tämmöisessä niin kuin täysin jotenkin samaan vaakaan sopimattomat punnukset, niin ei niitä voi laittaa samaan keskusteluun. No niin, siellä YP-kahvilan toisessa laidassa oli kysymys. Mites, jos sä esität sen siellä ja mä toistan mikkiin, niin saadaan myöskin... sieltä lähti mikrofoni liikkeen. Mä oon Päivi Hietanen Suomen lääkärilehdestä, ja oikeastaan jatkaisin vielä muutamalla sanalla tuon Tiinan puheenvuoron, että se asetelma on vielä silläkin hankala, että niin kuin näissä mainitsemassa esimerkiksi rokotustapauksessa, niin se asiantuntija ja tutkija on usein myös lääkäri,
Ja tämä omainen siinä on vertailu jollain tavalla potilaaseen, että hänen täytyy olla niinku hirveän varovainen ja eläytyä myös sen potilaan tilanteeseen, että se on todella niinku pulmallinen rooli asiantuntijalle. Sitten mä toisen näkökulman. Aktiivisimmat niinku median käyttäjät tutkijoina niin sortuu myös tietyllä lailla virheisiin, että kun näihin vaikuttavuuspisteisiin kovasti pyritään, niin tutkimuksista nostetaan esille sellaisia asioita, jotka ei oikeastaan ole sen tutkimuksen tuloksia tai ei ole merkittäviä tuloksia. Ja sitä kutsutaan kansainvälisessä kirjallisuudessa spiniksi, että käytetään kieltä ja painotetaan jotain asioita ja nostetaan todella epämerkittäviä, joiden ajatellaan kiinnostavan ihmisiä. Siitä on ihan tutkimustietoa, että esimerkiksi lehdistötiedotteissa on erittäin paljon virheitä, kun lähdetään katsoa sieltä, mitä se tutkimuksen tulokset oikeasti oli. Ja se voi olla sen tiedotteen tekijän vikaa, mutta siinä on usein myös ihan tutkijoita oma lusikka sopassa, että kuin monella tavalla mediaa käytetään. Oliko teillä tähän suoraan kommentti? No ihan sellainen esimerkki vaan, että tosiaan tein yhtä kirjoitustyötäni varten tämmöistä vertailua, että tutkin tai vertasin just vaikka tutkimusartikkelin sisältöä tutkijoiden omaan tiedotteeseen siitä tutkimuksesta ja sitten edelleen yleistajuisena uutiseen, mikä siitä on tehty. Ja tavallaan miten se muuttuu se viesti. Ja ihan tavallaan kyllähän sitä muutetaan pelkästään myös sen ymmärrettävyyden vuoksi sen takia, että lukijalla tavalla olisi jotain kiinnekohtia. Että esimerkkinä vaikka sellainen, että tutkijat on alkuperäisessä artikkelissa ihan vain spekulaationa esittänyt, että tätä tulosta voi ehkä tulevaisuudessa hyödyntää tämmöiseen, niin uutisessa se nouseekin sitten ykkösjutuksi, että nyt on saatu tai ollaan löytämässä parannuskeino just tähän. Että tavallaan siinä on varmasti tarkoituksenmukaisuutta jonkun verran. Tutkijat haluaa nostaa sieltä, arvailee, että mikä toimittaja kiinnostaa, nostaa sieltä semmoisen esiin. Mutta vaikka ei olisikaan, niin sitten toimittaja voi tehdä sen ihan oma-aloitteisesti, koska se on tavallaan ainoa, mitä sieltä kaiken vaikean geenipuheen sijasta tai niin kuin seasta voi nostaa esiin. Että tämän tyyppistä ainakin tunnistan. Joo, toi mielenkiintoinen pointti, ja se liittyy siihen, että tavallaan tutkijatkin jo ennakoi sitä, että mikä toimittaja kiinnostaa, ja menee vähän liian pitkälle jo siinä ennakoinnissa. Että siinä on sekä tutkijat että tiedottajat, jotka niinku tekee näitä tiedotteita, että aina ei tosiaan voi syyttää toimittajia siitä, että se asia muuttuu. Mutta sitten toisaalta voisi miettiä, että onko se niinku median tehtävä kirjoittaa just siitä, mikä tutkijoiden mielestä on tärkeää, vai onko siinä kenties jotain muitakin pointteja, jotka on niin kuin sitten kenties yleisen näkökulmasta, yhteiskunnan näkökulmasta tärkeitä. Että voihan ne olla, että ne tavallaan näkökulmat muuttuu, ja siinä mielessä niin kuin se on ihan tavallaan ymmärrettävä, että media ei meekään sillä kärjellä, mikä on niin kuin ikään kuin tutkijoiden valitsema kärki. Mutta että totta kai siinä tapahtuu ongelmia, jos mennään ihan sellaiseen niin kuin painotuksia, jotka ei ollenkaan liity siihen tutkimukseen, että tämä on se. Mutta kyllä tietysti voi ajatella, että tutkijoilla on myös oikeus tavallaan niin kuin sen oman tutkimuksensa kautta tuoda jotain muutakin esille. Että se tutkimus on se, joka herättää kiinnostuksen, ja sen jälkeen on tilaisuus puhua jotain muutakin. Mutta totta kai siinä täytyy olla varovainen. Mutta lähtökohta, että tavallaan median ei tarvitsisi kuitenkaan periaatteessa mennä tieteen ehdolla ja tutkimuksen ehdolla, vaan niin tuoda sellaista, mikä kiinnostaa laajemmin. Joo, sanotaan, että kun saa mikkiaikaa, se kannattaa käyttää hyvin. Nyt ei ole hukka THL:n viestinnästä. Mikkiaikaa tuossa. Joo, tämä on kiinnostavaa, että sanoit, että mennäänkö tutkimus edellä ja vai mennäänkö se kiinnostavuus edellä. Mutta kyllähän se niin on, että varsinkin sosiaalisessa mediassa niin hyvin pieni porukka pystyy määrittelemään sen, mistä toimittajat kiinnostuu. Ja toisaalta se, että hyvin vähän on sellaista tutkimusyhteisöä meillä, joka ikään kuin liittyisi yhteen puolustamaan niitä asioita, jotka oikeasti kun tutkimuksesta tiedetään, että ne pitää paikkansa, josta vallitsee konsensus. Ajatellaan nyt alkoholiasioita tai ravitsemusasioita, että kun joku THL:n tutkija kirjoittaa blogin, niin toivoisi, että muut tutkijat, saman alan tutkijat, kommentoisivat ja loisivat sitä toista ääntä sinne someen.
eikä niin, että se pieni porukka pystyy siellä määrittelemään sen, mikä on kiinnostavaa. Eli tämmöistä yhdessä toimimista tutkijoilta myöskin toivottiin tässä. Oliko vielä kysymyksiä siellä? Mä olen Hirvi Mirtali, mä olen Työterveyslaitoksen kustannustoimittaja. Mä olisin pikkasen vielä tuonut uuden kysymysalueen. Olen seurannut näitä rahoituskriteereiden muuttumisia ja siellä puhutaan dialogista yhteiskunnan kanssa. Mä olisin mielelläni kuunnellut teidän mielipiteitäni siitä, miten tutkijat kuuntelevat sitten sitä yhteiskunnan tilausta, millä tavalla tutkimusta iteroidaan sitten tämän dialogin aikana ja millä tavalla sitten tämä uudenlaiset rahoituskriteerit vaikuttavat siihen, millä tavalla, kuinka usein ja millä keinoin tutkijat ovat julkisuudessa. No niin, mentiin pikkusen ihan uuteen aiheeseen. Esa. Joo, toi on kiinnostava kysymys, että tavallaan niin kun, jos tutkijat ei pelkästään vaikuta yhteiskuntaan, eli ei sitä puheenvuoroja olla vaikutusta, vaan ikään kuin altistuu vuorovaikutukselle ja saa jotain siitä. Ja tämähän on semmoinen asia, joka niin kun jollain tavalla kyseenalaistaa tätä perinteistä tieteen autonomia-ajatusta, että tutkijat itse päättää, mitä he tutkivat ja arvioivat keskenään, mikä on hyvä tutkimusta ja näin poispäin. Nykyään yhä enemmän niin kuin esitetään tämä vaatimus, että koska niin kuin yhteiskunta rahoittaa tutkimusta, niin tavallaan kansalaisilla eri intressiryhmillä on mahdollisuus niin kuin osallistua arvioimaan sitä, että mitä tutkimusta kannattaa tehdä ja miten sitä sovelletaan näin poispäin. Tämä on aika iso kysymys tiedeyhteisölle. Totta kai tämä autonomia on sellainen ydinkysymys, mutta että kyllä mä luulen, että tänä päivänä tutkijat joutuu ihan enemmän miettimään myös sitä, että tämä on niin kuin aidosti vuorovaikutusta ja sieltä voi tulla jotain semmoista mielenkiintoista kommenttia, kritiikkiä, joka ehkä vaatii sitten, että täytyy niin kuin tarkistaa niitä omia käytäntöjään. Että kyllä tämä, niin kuin, tavallaan tämä vaikuttavuuden muuttuminen vuorovaikutuksessa asettaa aika isoja haasteita myös tutkijoille. Ja kun mä luin vastikään tätä pari vuotta sitten ilmestynyttä Tiede kuuluu kaikille, tätä tiedeulkoistumisen neuvottelukunnan manifestia, niin siellä puhuttiin jopa tällaista, että kansalaiset voisivat niin kuin osallistua tutkimusaiheiden mietintään ja tutkimuksen arviointiin ja tällaiseen. Että kyllä tämä on ehkä sellainen trendi, joka on niin kuin tulossa ja mä luulen, että tutkijoiden kannattaa niin kuin varautua ja miettiä, ei pelkästään niin kuin asettaa defenssiä, että me puolustetaan tieteen autonomiaa, meidän kuuluu päättää tämä asia, älkää muut puuttuko tähän, vaan niin kuin yrittää neuvotella ja keskustella, että olisiko tässä jotain niin kuin mielenkiintoista yhteistyötä tai järkevää yhdessä kehitettävää. Semmoinen väliporras ehkä on, mitä me ollaan käytetty tai mikä meillä on ihan todellisuutta, on se, että kuunnellaan niitä ammattilaisia, että minkälaisia tarpeita heillä on siellä kentällä. Sitä me yritetään kauheasti kyllä niin kuin parantaa toimintaamme, että niin kuin emme ainoastaan itse mieti, mikä meistä on nyt tarpeen, vaan niin kuin, että yritetään varmistaa, että onko tämä tieto, mitä me tuotaan, niin kuin just sitä tietoa, mitä oikeasti tarvitaan. Ja juuri hiljattain tuli pari viikkoa sitten ehkäisevän päihdetyön raportti, jossa ennakoitiin, mikä se nyt olikaan ehkäisevän päihdetyö 2025 ennakointiraportti tyyppinen otsikko sillä oli, jossa tehtiin tämmöinen Delfi-tutkimus, missä oikein tutkittiin sitä, että mitä mieltä siellä kentällä ollaan, että mitä, mihin on kenttä menossa ja mitä tarvitaan. Ravitsemuksen puolella tosiaan niin tämä vuorovaikutus on ihan oikeasti tuonut hedelmällisiä ideoita ja näkökulmia ja niin kuin painotusta siihen, että millä tavalla asioista kannattaisi raportoida. Ja yksi semmoinen harha, joka ravitsemuksen puolella on, niin on se, että meillä on mukamassa yksi ainoa suositus, vaikka niin kuin tavallaan se Suomen ravitsemussuositukset, se antaa ikään kuin suunnan, että mihinkä suuntaan ruokavaliota pitäisi parantaa. Ja sama on sitten tosiaan tutkimustulostenkin julkistamisessa. Me puhutaan niin kovin mielellään keskiarvoista, mutta niin kuin tavallaan olisi paljon oikeampaa itse asiassa puhua tämmöisestä vaihtelualueesta tai siitä tosiaankin vaihtelusta, mikä ruoan käytössä ja ravinnon saannissa on.
niin ihan tämä toimittajien ja kansalaisten kuuleminen, niin kyllä se tuo ihan semmoista positiivista palautetta myös. Aika paljon näissä tieteen ja yhteiskunnan vuorovaikutusta koskevissa keskusteluissa, niin tavallaan puhutaan semmoista asioista, mitkä on oikeasti ollut olemassa aina, mutta siis niitä jotenkin pyritään nostamaan pinnalle tai jotenkin sanottamaan uudestaan, että just ylipäätään tämä YVV tai yhteiskunnan vuorovaikutus, niin onhan se ennenkin ollut. Siis totta kai sitä tapahtuu tutkimuksen ja opetuksen kautta, eikä tarvita niin kuin erillistä kolmatta tehtävää sinänsä, että se on jostain syystä haluttu nostaa näkyviin omana tehtävänään, vaikka toivottavasti sitä ainakin tapahtuu myös paljon tutkimuksen ja opetuksen kautta. Tai sitten tämmöinen, että yhteiskunta vaikuttaa siihen, mitä tutkitaan, niin eihän tiedä nyt ennenkään missään tyhjiössä tapahtunut, että se vaan jotenkin syntyisi jossain täysin steriilissä ympäristössä huoneen nurkkien pölystä. Että kyllähän totta kai yhteiskunta on aina vaikuttanut siihen, mitä yliopistoissa tehdään. Mutta vähän tavallaan huolestuttaa se, jos sitä semmoista niin kuin yhteiskunnan vaikutusta yliopistoon halutaan jotenkin nopeuttaa liikaa, että se olisi jotenkin kauhean niin kuin nopealla aikavälillä tapahtuvaa, että joku saa idean ja sitä saman tien pitäisi ruveta kauheasti tutkimaan, että onhan se vaatinut aina semmoista niin kuin sulatteluaikaa, että sitä jotenkin kehitellään hypoteeseja ja mietitään, että mikä tässä olisi nyt se kehys, missä tätä ruvetaan tutkimaan. Ja jotenkin semmoinen vähän pelottaa, että jos se tavallaan semmoinen tarpeellinen aika viedään siitä välistä pois. Ja siitä tosiaan on jotain oireita, että ehkä on koko tämä YVV:stä puhuminen ja sitten toisaalta tämmöinen valtioneuvoston strateginen tutkimus ja kaikki tämmöiset, niin on varmaan oireita vähän tästä samasta asiasta. Mutta toivoisin semmoista hedelmällistä kehittelyaikaa, ettei kaikkia yhteiskunnan saamia ideoita pitäisi ihan saman tien ruveta, koska tiede tarvitsee kuitenkin aikaa. Joo, kiitos. Mä luulen, että tähän toiveeseen meidän hyvä alkaa lopettelee tuolla ohjaaja viittilöit. Meidän lähetysaika alkaa olla lopussa YP-televisiolla. Kiitoksia kaikille keskustelijoille ja kiitos yleisölle aktiivisuudesta. Ja jatketaan vaikka sitten seuraavan yhteiskuntapolitiikkalehden ilmestyttyä. Kiitos.